Morjesta. Se on jännä juttu. Tässä talven alussa mä olin sille, että ei hitto, mä en ja niinku dikkaile tästä tosta pilkkimisestä yhtään. Mutta nyt, kun mä sanon vähän kalaa ja sun muuta, nyt mä tajuan, se on ihan hieno laji. Kunhan vaan sulla olisi kunnon vehkeet. Siis niinku kaikki noin haalarit ja kengät ja kaikki sellaiset. Siitä se olisi jopa lämmin varmaan olla ja se olisi mukava olla. Vähän kalaa niinku näin. Jallittain niin sanotusti. Se, että sä oot niinku tyyppien kanssa ja oot siinä samalla vähän jaskaa siinä, niin se on niin hienoa. No joo, mä oon alkanut tykkäämään pilkkimisestä, se on oikeesti ihan mukavaa. Kuka olis uskonut? No kaipa se on, kun tarpeeksi tekee jotain, tiedätkö, toistaa jotain asiaa niinku näin, niin sä alat niinku jopa tykkäämään siitä. Toisto on hyvä. Toisto pelastaa. Toistosta tulikin mieleeni salibändi. Ja salibändistä tuli mieleeni hämeenkoskelaisen salibändin superviikon loppu. Se meinaa sitä, että 25. ja 26. päivä on Hämeenkosken liikuntahallilla, eli Hornan kattilassa, niin sanotusti pelejä. Dynamo Legends kohtaa lauantaina kello 10 BP88 ja Mävin kello 16. Elikkä Dynamo Legends ja BP88 kello 10 ja Legends Mävi kello 16. Ja sitten seuraavana päivänä sunnuntaina Dynamon suuri edustusjoukkue kohtaa Top Teamin kello 17 samassa hallissa. Tervetuloa paikalle. Paikalle myös makkarateltta ja kioskin ihanat naiset. Sieltä saa kaikenlaista lämpimää. Sieltä makkarakoistakin saa lämpimää makkaraa, jos haluaa. Tietysti vähän kylmänäkin, jos haluat. Mutta kuitenkin. Tervetuloa katsomaan näitä pelejä. Minäkin olen siellä joissain peleissä katsomassa. Riippuen siitä, mikä minun suunnitelmani ovat tälle viikonlopulle. Ne ovat vielä ihan varma, mutta kuitenkin. Mutta ei mulla muuta. Runde kiittää ja kuittaa. Me nähdään tulevien videoiden merkeissä. Ken tietää milloin tulee seuraava videota. Mutta. Jos kohdalla ajat, että tilaat kanavasi, paina sinne tilausnappia. Naks. Ja sitten se viereen se kello. Niin sieltä tulee kello tulee joka tai mun kanavalle tulee video, niin sulle tulee ding dong. Joo, ja sitten voit tykätä tästä videosta sekä myös kommentoida videolla. Jep. Mutta ei mulla muuta. Se on moro.